Mulle ainakin riittää löhöily porealtaasille. Ei toi oo yhtään junttimaista. Riku, ei, annas mennään. Siis maksaa nyt 30 € siitä, että joku hivelee sua jollain taikavarvulla. Terve. 30 €. Sillähän saisi jo koko lihapiivin. Ja kerranko sitä mies rakkaimpansa lemmenlomalle veis? En mä voi. Mikset sä voi? Nonni. Asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Ei, lata, nyt, noin! Ai. Ismo. Ismo. Kuulit sä? Mitä? Joku kolahti. No ei kai. Kyllä. Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta. Nuku. No.